Oletteko koskaan kelailleet, voiko hyvää mitata? Suomessa tehdään paljon hyvää, mutta tämän tärkeän työn vaikutusta yhteiskuntaan on ollut vaikea mitata. Ovatko lahjoitetut tai liiketoiminnalla ansaitut eurot tai vapaaehtoisten aika aidosti parantaneet ihmisten elämää? Tämä on aika muuttaa. Suomen pitää olla tulevaisuudessakin maailman paras maa, ja siksi haluamme olla edelläkävijöitä hyvän tekemisen mittaamisessa. Tehdään kasa työkaluja kaikille yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisijoille, jotta hyvän tekemisen todelliset vaikutukset tulevat näkyviksi. Hyvän mitta-hankkeessa mitataan yli 10 erilaista kohdetta lasten ja ikäihmisten hyvinvoinnista osallistavaan vastaanottokeskukseen ja yhteisölliseen kaupunkieloon. Kuka tahansa meistä voi joutua hyvään tai huonoon kierteeseen. Siksi pelkkä hyvän tekeminen ei yksistään riitä. On tiedettävä, mikä auttaa parhaiten, mikä on tehokkainta. Annetaan hyvälle mitta. Tehdään hyvää oikein ja todistetusti.